Terve! Mä oon Vilpeli. Parasta Vilpelissä on hyvä fiilis. Ja mulla on tosi paljon kavereita. Vilpeli on kehon ja mielen hyvinvointia koko perheelle. Mä käyn Vilpelissä äiskä ja iskän kanssa. Sävässä mulla on tosi kova lämäli. Suunnistaminen on tosi kivaa, kun löytää lastin. Oho. Nyt se pohjoinen on mun navassa. Ja litsussa mä oon aika haka liplaamaa. Letkellä mä tykkään lillata makkalaa. Mulla on Vilpelissä tosi paljon kaveleita.